Me ollaan tänään tultu tänne juhlimaan kirkon syntymäpäivää. Nyt mä oon piilottanut tänne huoneeseen lippuja. Ne on tämän kokoisia pahvisia lippuja. Alina löysi. Katsotaanpas näitä lippuja. Minkäs maan lippu tämä on? Englannin. Kukas tietää tämän lipun? Israel. Hyvä Mio. Japani. Hyvin tiedätte. Mikäs tää voisi olla? Venäjä. Tanska. Suomi. Ruotsi. Saksa. Tanska. Näin monta maata ja jokaisessa näistä maassa puhutaan eri kieliä. Mitäs kieliä te osaatte? Suomea. Ja ehkä vähän englantia. Sama vähän englantia. Ja nyt kun on kirkon syntymäpäivä, nyt me laulaa luikautetaan kirkolle syntymäpäivälaulu. Happy birthday to you. Zum Geburtstag viel Glück. Paljon onnea kirkko. Oljon pannea vaan. Me annetaan kirkolle lahjaksi sellaisia asioita, missä me ollaan hyviä. Mitä me osataan tehdä parhaiten? Tanssia. Hyvä Saara, just sitä. Haluatko sä tänne piirtää tai kirjoittaa sen tanssin? Mitäs Mio osaisi parhaiten? Varmaan nyrkkeillä. Nyrkkeillä? Entäs missä Valtteri on hyvä? Salitanssissa. Joo. Entä Julia? Voimistelussa ja jumpassa. Mitäs Alina osaa parhaiten? Mä ainakin huomasin, että sä olit tosi auttavainen, kun me rakennettiin tätä juhlapöytää. Sellaisessa sä oot ainakin hyvä. Laitapa semmonen. Tää on valmis. Kiitos. Tää on hieno lahja. Kirkko saa itse miettiä, kuinka se voisi käyttää meidän lahjat hyväkseen.